62 ja 63 ajettiin kansainväliset kilpailut ja niinä vuosina ajettiin Pyynikillä Tampereella. Se oli ilmeisen vaarallinen, siellä olisi jotain turvallisuutta pitänyt parantaa, niin se Tampereen kaupunki ei pysty niitä muutoksia tekemään, jolloin täällä oli aktiivisia kerholaisia, jotka sai sen idean, että haetaan sitä MM-osakilpailua Imatralle. Ja 64 saatiin ne MM-t sitten tänne. Aukeaa maali suoraanko mestari yllätettävissä. Purkkiorjalta rohkeutta vaativa lenkki. Imatran maailmanmestaruusajojen renkaaseen on jälleen liitetty yksi lenkki. Imatran moottorikerho on jälleen ottanut harteilleen moottoripyöräilyn maailmanmestaruuskilpailujen osa-ajojen järjestämisen taakan. Kymmenet tuhannet moottoripyöräfaanit kaikkialta Suomesta ja viime vuosina yhä enenevässä määrin maamme rajojen ulkopuoleltakin ovat hyvissä ajoin ennen suurta tapausta ottaneet suunnan kohti Imatraa. Kesäinen juhlakavalkaadi, jota seuraamaan tullaan läheltä ja kaukaa. Imatran maailmanmestaruusajon suuret tähdet tuovat aina tullessaan viimeisen silauksen jo muutenkin jännityksestä kihelmöivään ilmapiiriin. Tähdet korkeimmalla pallilla kuitenkin muuttuvat. Milloin siellä loistaa Jim Reedman, milloin Luigi Taveri, Mike Hailwood, mutta tähän saakka tuskin kukaan sen häikäisevämmin kuin Giacomo Agostini. Hänen tulonsa Imatralle on aina yhtä suurta juhlaa. Maalialueen kuumeinen hyörinä kertoo, että odotetun päivän ensimmäinen lähtö on ovella. Vielä viimeiset minuutit ja räjähtävä lähtö on edessä. Siitä sitten ajettiin sitä MM aina vuoteen 82, jolloin ehkä suurin syy niiden päättymiseen oli valitettava kilpailijan menehtyminen sivuvaunuonnettomuudessa silloin. Moottoriradat oli muodissa ja haluttiin siirtyä turvallisimmille radoille, niin siinä kohdassa sitten se muutos tapahtui myös niin, että Imatralle ei enää että saatu MM:iä, jolloin jatkettiin vielä 4 vuotta EM-sarjaa. Täällähän oli yritys kovasti saada moottorirataa. Olisi pitänyt ymmärtää se tulevaisuus myös, että se ei tarvitse kaupungin keskellä olla. Mutta siihen se sitten päättyi, eli moottorirataa ei sitten saatu aikaiseksi. Sitten ei ollut enää vaihtoehtoa muuta kuin siltä osin piti kilpailut lopettaa.